Sano Sheba, te sanotte Leva. Sheba, Sheba. No kun se perjantai vihdoinkin koittaa ja elämä voittaa, voi alkaa frendeille soittaa. Et mitä suunnitelmia tiedos, tietty bilet enkä tusit selvi ihan miedos. No se on se kierros, pitkin baaritiskiä. Muija tulee lieros, jos koittaa tissiä. Voidaan piskiä, silitä ja paijaa. Älä tilitä, mä haluun päästä naimaan. Haluun sua vaivaa, niinku pulla taikinaa. Kun oot mun kaa, niin sulla on ain kivaa. Mut mulla on vain kivaa, jos on kädes pullo ja pääse painimaan. Ei koko totuus yks laini vaan. Leivolettu ota esim mun kaulimen. Se valmiiksi sua varten mä pesin ja mä nautin en. Sitä et on pers aukinen. Massit ei riitä mut onneksi mun flow on vitun tautinen. Ja mä maksanut mun duussit jo aikoisin. Aika tuoda kehitansi muusit. Jalat liikkuu shit. Jalka käytävälle leviä sun muusit. Jatke on kuuma, jalkojen alla kova betoni. Paistuu pekoni, munat ja kanat sekosi. Mun sanat kaikki kuulaa. Pisse tarjoa koska menetin niin paljon mun setelini. What up miss mun Evelini. Klik bujaa, klik bujaa. Mikrofoni tsekki ja paina rekki. Aina mujat ilman pöksyjä on loistavaa. Ihan bileinä, vaeltaa ja dokata. Klik bujaa, klik bujaa. Naisi löytyy joka lähtö, eikä vaan chillaa ja on vaan latiala naisi. Vaeltaa ja dokata. Mikrofoni tsekki ja paina rekki. Eikä vaan chillaa ja on vaan Sheba leva mitä jäbä mikä maininki. Tiedät miten vaikuttaa meihin tää meininki. Kun kesäasteet nousee, niin kesäkatseet nousee. Kun muijat vaatteita vähentää, niin haluu aina chiga lähempää. Mut lähde menemään, jos et tiedä koodi. Koska tää on pelkkä herrotusoodi. Ja muka niin rennosti. No ollu aika kehnosti. Mitä muija virityksiä, kun kaikki hikisiä baritilityksiä. Ja joskus jopa selvipäin, mut ennen kissat edes nuuhkas et tänne päin. Ehkä multa puttu muskeli, ehkä multa puttu talo. Auto päällä se vittu busteri. Mä toivot se jo siitäkin, vaikka oon kyllä tavannut niitäkin. Jotka kaikki tekee, kun ne näkee, et se valeva ja vamos tulee naapuri eteen. Ja taakse ja sen jälkeen tää homma ei oo enää mikään haaste, vaan pikemminkin tarkoitus. No ensin yks harjoitus, kierros naisille ja kaikille mun rakeille. Wow! Klik bujaa, klik bujaa. Naisi löytyy joka lähtö, eikä vaan chillaa ja on vaan latiala naisi. Klik bujaa, klik bujaa. Mikrofoni tsekki ja paina rekki. Aina mujat ilman pöksyjä on loistavaa. Ihan bileinä, vaeltaa ja dokata. Klik bujaa, klik bujaa. Naisi löytyy joka lähtö, eikä vaan chillaa ja on vaan latiala naisi. Vaeltaa ja dokata. Mikrofoni tsekki ja paina rekki. Eikä vaan chillaa ja on vaan Sheba tiedostaa, et kuinka monta kertaa viikossa mitä hiilostaa. Et baby ota vähänkin kiitosta. Yläviitosta, jokainen nainen ansaitsee kiitosta. Mua ei kiinnosta niin pakkaa vippaa viinoista. Omatunnon muka massi, yski pinta ja sassi. Hei hei, jos sun lysti on niin saa tanssii. Ja jos alat yski niin pääset transsiin. Meno kova jengi takla ja koukii. Kaikki haluu Sheba levä parasta dopii. Mitä markkinoilla myynnis. Takakoti täynnä levyjä mulla on kyydis. Ja kun meikä poika nakkelee, ne rytmit kohille niin tytöt kattelee. Ja jengi tappelee. Kuka saa levyn eka mä tarvii happea. Sheba levä räppää, heitä rivo läppää kun muijat lämpää. Mä tarvii happea, Yritän tottuu, vitu mua se hoppu, mun happi loppuu. Mä tarvii happea, Sheba levä räppää, heitä rivo läppää kun muijat lämpää. Mä tarvii happea, Yritän tottuu, vitu mua se hoppu, mun happi loppuu. Mä tarvii happea, Jos sulla on niitä tabletteja messis, niin nyt ne sieltä taskusta esiin. Esiin ne tabletteja. Eli siis mulla on niitä. Eli siis mulla on tabletteja millä saa sitä. Dokkaus kontti sun kamala.
ja se on tavallaan hieno, et on mieto, jota voi juoda siis samalla. Palermo eli tavaraa, ei oo broidi eikä kakaraa, edes tyttö timmi pakkaraa. Ja syystäkin, mulla on paljon ystäviä, meillä on tiimi eli systeemi, ja mä himoitsen sun systeeri aiheuttaa hysteria, panikki häiriöitä, ja niis menikin panee kaikki ääliöitä. On kaloita väliköitä, ei jos pitänyt, mitä vittu sitä nyt mietimään, jokainen tyydyttää sukupuoli viestiään. Ensin pala sen sijaan Sheva liekittää, Jarmo kertoo miten iso kive pitää vierittää. Ei oo resepti, mulla on tabletteja, se ei oo sit mä röstän apekkeja. Eli siis mulla on niitä, eli siis mulla on tabletteja, millä saat sitä pillu ja tondiksen. Ja kaikki tietää mun vittu dökas kondiksen. Eli siis mulla on niitä, eli siis mulla on tabletteja, millä saat sitä pillu ja tondiksen. Ja kaikki tietää mun vittu dökas kondiksen. Eli siis mulla on niitä, eli siis mulla on tabletteja, millä saat sitä. Eli siis mulla on niitä, eli siis mulla on tabletteja, millä saat sitä. Mulla on niitä tabletteja, jolla saat pilluurois kun mällit pitkin tapetteja. Ne on niinku raketteja, vetä tuolensa, epelit on pillu. And once you speaking, coming to all the shows every single weekend. To get it deeper, number she be begging, dying for the lady.